harjoitus järjestetään tällä kertaa poikkeuksellisesti siviilialueella. Tullaanko näitä jatkossakin näkemään tällaisia harjoituksia? Kyllä meidän kaikki harjoitukset, tai siis harjoituksia on aina järjestetty siviilialueella. Ne sotaväen omat harjoitusalueet on niin pieniä, että siellä voidaan hyvin tämmöisiä fokusoituja pienempiä harjoituksia pitää, mutta silloin kun on tämän kokoluokan harjoituksesta useita tuhansia sotilaita harjoittelemassa, niin aina joudutaan tukeutumaan siviilialueisiin ja tietysti silloin tarvitaan hyvää yhteistyökykyä maanomistajien ja maanomistajien suopeutta myöskin. Eli jatkossakin saadaan nähdä tämän koko luokan harjoituksia siviilialueilla? Kyllä. Itse asiassa meillä on suunnitteilla kesäkuussa, ensi vuoden kesäkuussa on Puolustusvoimien päästöharjoitus, joka järjestetään ensimmäisen kerran 4 vuoteen ja se on vielä merkittävästi suurempi eri kokoluokan harjoitus ja silloin tullaan toimimaan myöskin tietysti yhteiskunnan muillakin alueilla. Miten kun tässä katselette tätä toimintaa, niin tekeekö ollenkaan mieli itse ryynätä mukana? No kyllä, tässä tietysti kovin mielellään täällä kulkee mukana. Sanotaan nyt, että mitä se ryynääminen on meikäläisen perspektiivistä. No, kyllä kovin mukavaa on käydä haastattelemassa tykkiryhmää ja jutustella näiden varusmiesten kanssa, mutta toki ihan taisteluharjoitustasolla, niin kyllä se nyt jää meikäläiselle tuohon hirvijahtiin.